Oliko se pilkillä ollut? Mä en ollut täällä. Jaa. Pussi sulle vielä. Tulo kohta. Sinne. Mä otan kalat sen. Kaikki. Kaveri Polkupyörä. kehui, että Vileraan niin viiään. Mä saisin täältä paremman pussinkin vissiin. Kuule. Ei ne sovi yhteen pussiin. Niin, mutta ota tästä iso. Joo, toinen. Ei tässä paskaa pitki loppuun pois. Kortti. Odota kortti. Otitko sä kalat? Joo. Tuu tälle puolelle. Mikä vähän kauemmas siitä. Ei mahdu yhtään likemmäs enää. Kerran kun näkee vilkkimiehiä, ne pitää niitä katsoa. 7, 8, Se on totta kyllä. Niin naisia.